Mun uusi sinkku on keväinen tuulahdus niinku normaalia seksikkyyttä ja normaalia niinku ihan niinku ihmisen niinku normaalia perusbiologiaa. Pitkän pimeän talven jälkeen mun täytyy sanoa se ääneen. Minä tykkään isoista tisseistä ja ai, että jos niiden kylkeen hän on laittanut minihameen. Kevät on täällä, ihmiset herää, mutta nykyään meiltä miehiltä kielletään siis ihan toi ihmisen niinku perusbiologia. Istun terassil pillifarkuissa, lilat monitehoni lasken. Sua katson ja luvatta kosken. Sanot ei. Nuoret neidit minihameissa, miehet autoissa, joissa ei oo kattoo. Katsotaan mihin ilta vie, eikä olla, että hei, minkä ikäinen sä oot, tai että hei, älä koske muhun. Ei olla vastaan niinku ihmisen perusbiologiaa. Nyt on kevät, vihdoin kevät, joo. Ja minihameneitoja bongailen. Nyt on kevät, vihdoin kevät, joo. Sä kaunis oot, saanhan sanoo sen. Ja jos en, niin miksi en? Se on ihmisen perusbiologia, et female partsista haluaa laulaa. Nyt on kevät, spring kävele Haganiemen rantaa. Halu laulaa, halu naisen rintaa. Tissi, long winter ilman tissi, nyt spring. Ja te eager about tissi.